Kun mehän myymä jääkiekkoa, niin pakkohan mehän osata tämä homma. Ihan maailmanmestaruuskisa. Niin siihen aikaan muusikko ammatilta soitin Ylitalon Tarjan bändissä saksofonia. Panimme merkille semmoisen asian, että me tuolla Etelä-Suomen tanssilavoja ja tanssipaikkoja kiersimme, että siellä yksityiset yrittäjät järjesti niitä tansseja. Että tuotahan pitäisi kokeilla täälläkin. Tuolla miettiä, että no ohjelmatoimisto, että voisiko se olla semmoinen bisnes, että täällä ei ollut ohjelmatoimistoa Lapissa ollenkaan. Ja sekin oli aika kivikkoista. Ensimmäinen asiakas osti bändiin, se soitti bändin kuukauden ja päivää ennen kuin kuukausi oli loppu. Se meni konkurssiin se hotelli. Ja musiikki on ollut aika lailla yhteinen nimittäjä kaikille, mitä me olemme tehneet. Eli sieltä se lähti tanssijärjestelystä. Kalervo vanha, olen Viihdeväylän yrittäjä ja olen vuonna 1984 alkanut yrittäjäksi. Viihdeväylä huolehtii semmoisesta asiasta, että joka paikassa, missä soitetaan julkisesti musiikkia, asiakkaat viihtyy. Filment on Viihdeväylän omistama tuote, joka on alusta, ja siihen alustan päälle on rakennettu palvelu. Ja kun sulla on pöydällä Filment, niin sulla on käytettävissä urheilulähetysten näyttäminen, taustamusiikin soittaminen, karaokella oleminen, digital signage, mainosten näyttäminen. Ties mitä me vielä keksimme siihen, vaikka bingo. 90% kaikista meidän tuotteista on keksineet meidän asiakkaat. Asiantuntijatyötä se on oikeastaan hyvin pitkä. Meidän tehtävä on ratkoa ne ongelmat, mitä tuolla sektorilla tulee vastaan. Meidän pointti on se, että meille voi soittaa. Meille voi soittaa iltaa 11. Meillä aina vastaa ihminen, ei robotti. Puhuthan oikein leveää H-murretta meillä, niin myy hyvin. Tieto kulkee kyllä, että minulla aika iso osa ravintolaväestä Suomessa tietää, mikä on Filment. Sitten meidän porukka on niin, että meillä on tässä Pellossa 7 henkeä töissä ja sitten meillä on sivutoimisto Helsingissä, missä on 4 ihmistä. 40 vuoden siivulle mahtuu monenlaista ja ei voi ohittaa 90-luvun lammaa, että onhan se haaste, jos sinun asiakkaat menee konkurssiin. Se oli semmoinen haaste, mikä voitettiin ja sitten tietenkin läsnäolo tuolla Etelä-Suomessa, missä massaa on, niin siellä täytyy olla. Hyvä palvelu toimii joka puolella Suomea samalla tavalla ja tämmöinen lappilaisuus on vahvuus siinä, että ei saa ylpistyä eikä saa alkaa kuvittelemaan, että tässä itse tietäisi jotakin hirveän paljon siitä alasta. Meidän tehtävähän on auttaa meidän asiakkaita menestyä. Jos meidän asiakkaat menestyy, mekin menestyy. On perheyritys, jossa seuraava sukupolvi jatkaa ja koko ajan siirret hänet käsin. Mutta olen siinä rinnalla tietenkin matkassa vielä vuosikauet, kunnes ne kyllästyy minuun.